Nyt tulee Tomas Zaborski, sitten paikkaa seuraavaksi. Luttinen toinen yritys ja kyljellään vielä maaginen torjunta Jussi Markkaselta. Sitten Zaborski ja 0-3. Nyt on IFK löytänyt sitten pelihuumorin ja Zaborskikin siellä komeasti jagermaiseen tyyliin hyvästelee tuon 7 ottelun maalittoman kautensa tähän iltaan. 0-3. 14.45 pelattu ottelun avauserää ja nyt jos niitä IFK:lla on ollut vaikeuksia tuossa viime viikolla otteluissa